Tervetuloa Osakejahdin toisen jakson pariin. Täällä me yhdistellään fundamenttianalyysiä ja teknistä analyysiä ja pyritään sitä kautta antaa sulle työkaluja tehdä parempia sijoituspäätöksiä. Tänään meillä on aivan erikoislaatuinen vieras. Meillä on mies, joka saa palkkansa fundamenttianalyysin tekemisestä. Inderesin pääanalyytikko Sauli Vileen, tervetuloa. Kiitos paljon. Varmaan suurin osa meidän katsojista tietää, että kuka sä oot ja voisin kysyä oikeastaan sinut semmoisen kysymyksen, että miten sä oot päätynyt Inderesille ja analyytikoksi ja mikä se sun urapolku on? Se on ehkä semmoinen asia, mitä kaikki ei välttämättä tiedetä vielä. Joo. Mä oon ollut Inderesillä siis käytännössä alustasti mukana. Mikael ja Juha oli just kerinyt perustaa tämän, kun mä hyppäsin sitten mukaan silloin 2010. Mun työura on käytännössä siis Inderes pelkästään, ei mulla ole CV:ssä, mulla on sitten CV:ssä, mä oon kaksi kesää ollut pankin tiskillä opiskelujen ohessa joskus, mutta Inderesillä tosiaan alusta asti ollut silloin koko työuran, ja miten mä sitten päädyin analyytikoksi? No analyytikoksi mä päädyin oikeastaan silloin, kun taisin olla lukion loppupuolella, mä luin Intelligent Investorin silloin, ja se tajusin siitä, että osakemarkkina on se mun juttu, se toi mulle on joskus urheilussuhteellisen paljonkin, niin se, tavallaan se urheilusta se voittamisen halu ja se tavallaan se, sit, osakemarkkinoissa on tosi paljon samaa urheilussa mun mielestä. Siinä liittyen just siihen niin kuin voittamiseen ja tähän näin itsensä jatkuvaan haastamiseen, kehittämiseen. Ja totesin, että osakemarkkina on se juttu, missä mä haluan olla töissä. Oikeastaan sen jälkeen kaikki päätökset, mitä mä elämässä tehnyt, on tähdännyt siihen, että pääsen osakemarkkinoille töihin. Käytän myös analyytikoksia. No, sitten koulun jälkeen silloin, niin finanssikriisi oli päällä, niin ei kukaan tietenkään halunnut palkkaa analyytikkoja, niin meidän piti perustaa sitten oma firma tekemään. Mikael ja Juha oli sinänsä samantapaiset taustat. Tunnistan itseni näistä ihan samoista jutuista ja ihan selkeästi molemmat ollaan tekemässä jotain sellaista, mihin meillä on selkeitä intohimoa. No, ja kyllä. Oikeastaan mennään tähän osakejahtiin, niin voisin kysyä alkuun, että miten sä itse suhtaudut konseptiin tämän fundamenttianalyysin ja markkinoiden teknisen lähestymisen yhdistämisestä. Et mä oon huomannut, kun seuraan sua hyvin tiivisti Twitterissä, että sä oot esimerkiksi nostanut sun mielestä parhaaksi koskaan suomeksi tehdyksi podiksi kautta videoksi tuo Mikko Mäkkisen haastattelu, minkä teitte taannoin Interespodissa, ja siinähän aiheena oli sijoittaminen ja treidaaminen. Mm-hmm. Siis ehkä jos lähdetään sen kautta, mä en itse totta kai täysverinen fundamentti-ihminen, mä en teknistä analyysistä itse ymmärrä oikeastaan mitään, mutta siis mä samaan aikaan niin mä myös en millään tavalla kyseenalaista teknistä analyysiä, vaan mä itse asiassa olen täysin vakuuttunut ja mä myös tiedän, että sillä pystyy tekemään ylituottoa, jos siinä on hyvä. Mun mielestä siinä ei ole niin kuin kahta sanaa. Siis se on niin kuin, osakemarkkina ei ole niin tehokas, ettei täällä olisi erilaisia tapoja tai taskuja, missä voi tehdä ylituottoa. Tietyllä tavalla, miten mä niin kuin jäsentelen tätä teknistä analyysiä ja fundamenttianalyysiä on se, että tekninen analyysi on mun mielestä, siinä on paljon samaa kuin pokerissa, tietyllä tavalla. Se jäävuori on tosi jyrkkä. Sulla on siellä huipulla, kellä menee ihan fantastisen hyvin, mutta sitten se jäävuoren alaosa on aika iso. Tämä tekninen analyysi, eli treidaus siinä mielessä, niin sehän on itse asiassa, sen EV on negatiivinen, koska sulla on kulut siinä. Ja ne firmojen arvohan ei ehdi kasvaa siellä alla. Vähän niin kuin pokeripöydässä, siinä lähtee se rake, se pelinjärjestäjän palkki, eikö niin käytännössä. Ja sitten toisaalta myös on totta kai taitolaji. Eli tavallaan, ja sitten taas jos vertaa, että toi on se niin kuin tradingin lähtökohta. Ja sitten taas osa fundamenttipuolella, mikä on tätä pitkäjänteistä sijoittamista, niin se EV:hän on positiivinen. Tämähän on siitä erikoinen kasino, että se EV on, koska se firmojen arvohan kasvaa, ne firmat generoi arvoa. Niin käytännössä, no mitä kuvastaa, että jos sä ostat indeksiä, se on plussalla erittäin todennäköisesti 10 vuoden päästä käytännössä varmasti. Ja sen takia tavallaan niin oikeastaan kun tahansa, kun sijoittaa niin kuin pidemmällä aikahorisontilla, niin se EV muuttuu positiiviseksi. Toi on vain yksi syy, minkä takia finanssisektorin tuotteet pysyy niin pitkään hengissä, koska siellä tummempikin helmi voi loistaa periaatteessa. Mutta siis tämä on se, mä suoraan vastaan sun kysymykseen, mutta tämä on tavallaan, miten mä sitä lähestyn. Ja mun mielestä siis mä Henkko, että mä arvostan niin kuin track recordeja, mä arvostan läpinäkyvyyttä, mä arvostan niitä, ketkä pystyy todistamaan, että he pystyy tekemään jollain tavalla ylituottoa, niin se on magea juttu. Mielestäni yksi, mikä oli magea siinä podissa, mitä mainitsit, niin siinä on kaksi henkilöä, joilla on molemmilla ihan erinomainen track recordi sijoittamisesta, heillä on eri tyylit, mutta ne molemmat on niin kuin todistanut, että ne pystyy tekemään sen. Joo, toi oli aika hyvä kuvaus siitä, että mitä treidaaminen on, että se on tosissaan
taitolaji, se vaatii paljon harjoittelua ja tota, siinä on paljon tosiaan yhtenäisyyksiä pokerin kanssa siinä mielessä, että kyse on kuitenkin todennäköisyyksistä ja niiden hyödyntämisestä ja tota, siinä on paljon psykologiaa kanssa, mikä tulee kanssa pokerin puolelta. Kassan hallinta oli yksi, minkä mä olin sanoa. Sehän myös liittyy treidaukseen ja pokerin kanssa ihan eri tavalla kuin fundamenttianalyysi, missä voit painella 100 pinnan osakepainolla niin kuin tästä eteenpäin käytännössä. Ehdottomasti yksi aivan tärkeimpiä asioita treidaamisessa on tuo kassahallinta. Ja no, totesit, että olet sitä mieltä, että markkinoilta löytyy epätehokkuuksia, niitä pystyy hyödyntämään treidaajat, mutta niitä pystyy selkeästi hyödyntämään myös sit fundamenttisijoittajat. Mm-hmm. Eli kun teidän toimintaa on seurannut ja vaikka katsoo teidän mallisalkkua, niin te olette saanut ihan huikeita tuottoja tässä viimeisen noin 10 vuoden aikana teidän mallisalkulle. Jos katsoo tuota trackia, niin te olette voittanut vertailuindeksin 7 vuotena 9:stä ja teidän tuotto ylitti siellä jo yli 500% tuossa ennen tätä viimeisintä dippiä. Ja itse tuossa dippistäkin huolimatta teidän salkku on plussalla tänä vuonna, eli olette tehneet selkeästi hyviä osakevalintoja. Kyllä. Ja kysynkin tässä, että miten se on mahdollista, että miten sitä informaatiota hyötyä voi saavuttaa näin kilpailulla markkinoilla? Jos lähtee purkaa tuosta kilpailusta markkinasta, niin mun mielestä siis yksi suurimpia opetuksia, mitä mä oon analyytikkona ja sitten sijoittajana saanut, on se, että miten tehokas tämä markkina oikeasti on. Osakemarkkina on niin kuin itse asiassa hämmästyttävän tehokas. Jos mietitään miksi tämä S&P 500, se on oikeasti tosi tehokas. Siellä nämä isoimmat yhtiöt siis, sä mietit, että kuinka monen fiksun ihmisen kollektiivinen mielipide joku Applen kurssi on tällä hetkellä. Se on minusta tosi naivia väittää, että Applen kurssi ei heijastelisi kaikkea olemassa olevaa informaatiota Applesta. Se on Sitten taas toisaalta itse asiassa ensimmäisessä jaksossa osakejahtia niin puhuttiin justissa Applen PE:stä. Niin viimeisen vuoden aikana Applen PE on tuplaantunut, eli samasta tuloksesta maksetaan kuitenkin tuplamäärä. Eli siinä mielessä ainakin aika nopeasti on se markkinan mielipide siitä Applen tulevaisuudesta muuttunut, koska se osakekurssi ja PE on muuttunut niin nopeasti. Kyllä, siis toi on totta kai siis markkinan mielipide, eli tavallaan se, miten markkina suhtautuu siihen osakkeeseen ja sen pitkän aikavälin näkyviin. Toisaalta se on muuttunut, varmasti myös korkopolitiikalla ollut vaikutus, mikä on taas nostanut niin kuin hyväksyttäviä arvostusta ja näin. Mutta tulosennusteissahan siellä ei ole tapahtunut käytännössä mitään muutosta, mitkä heijastelee taas niin kuin niitä fundamentteja siinä. Mutta tavallaan siis se, että isot yhtiöt on pääsääntöisesti erittäin tehokkaasti hinnoiteltu mun mielestä. Mutta sitten taas jos mennään, niin kuin katsotaan, ja tämä siis, mä väitän edelleen, että osakemarkkina on yksi maailman kilpailuimpia lajeja. Ihan yhtä lailla treidaus, mikä tahansa tapa, millä sä yrität saada ylituottoa. Ja osakemarkkina on, niin kuin, tämähän on siis ihan täällä on äärimmäisen paljon fiksuja ihmisiä kilpailemassa siitä samoista tuotoista käytännössä. Ehdottomasti, koska tämähän on niin kuin erittäin houkutteleva ala siinä mielessä, että tätä voi tehdä kuka vaan, mistä vaan, tai ei vaadi mitään koulutusta, sä voit alkaa treidaamaan, sijoittamaan käytännössä saman tien sormia napsauttamalla. Alalle tulla kynnys on matala, just näin. Mutta tavallaan siis se, että tämä on yksi isoimpia opetuksia, mitä on saanut. Nyt tullaan siihen, että miten meidän mallisalkku on sitten pärjännyt, niin mun mielestä siinä on 3 komponenttia. Nämä on vaitavia asioita, mitä mä myös itse omassa sijoitustoiminnassa hyödynnän, koska mun mielestä nämä on aika selkeitä, miten mä voin saada kilpailuetua. Yksi on, me ollaan tehty paljon sijoituksia pieniin yhtiöihin. Fakta on se, että jos me Apple ja nämä on tehokkaasti hinnoiteltu, Fangit on suht fiksusti hinnoiteltu, niin toisessa päässä sitten mennään sinne pörssin alle, sinne pienyhtiökenttään. Se on ihan villillään, se ei siellä ole mitään tehokkuutta. Näiden yhtiöiden osuus koko pörssin market capista on tosi pieni, jolloin tavallaan edelleen pätee se, että pörssistä iso osa on oikein hinnoiteltu. Mutta se, että sitten jossain Helsingin pörssissä kyllä pääsääntöisesti niin kuin nesteet ja koneet on ihan fiksusti hinnoiteltu, ei siinä. Sitten kun sä meet sinne Martelaan ja sievikapitaleihin ja tämmöisiä, mitä ei välttämättä kukaan kato, niin se on selvää, että siellä on tehottomuutta. Se on täysin naivia väittää, että ne on tehokkaasti hinnoiteltu käytännössä mun mielestä. Ja tavallaan me ollaan tehty sieltä. Me ollaan tehty sieltä ylituotosta merkittävä osa. Me ollaan hyödynnetty sitä. Tämä on mun mielestä niin kuin yksityissijoittajien suurimpia kilpailuetuja on toi. Sä voit mennä kenttään, missä ei ole instituutiota. Mä oon monesti jossain mediassa käyttänyt sitä vertausta, että miksi sä osallistut olympialaisiin, kun sä voit mennä piirimestaruuskisoihin, koska pörssi on siitä hassu paikka, että molemmissa on sama palkinto.
jos menet oikeasti urheilukilpailuun, niin olympialaiset saa kultaisen mitalia kunniaa, piirimestaruuskisoissa saa puisen mitalia, ehkä kunniaa. Pörssissä saat saman palkinnon, sillä on rahaa tarjolla molemmissa. Mä menen ainakin mieluummin sinne piirimestaruun, siellä pärjää vähän huonommallakin tuloksella, eikö niin? Kuulostaa aika hyvältä logiikalta, ja tosiaan näistä pienyhtiöistä puheen ollen, niin muistan nähneeni yhden sun twiitin tuossa viime syksynä, olisiko ollut Kamuksin Q3 osarin jälkeen, kun se tuli perjantaina. Tämä twiitti meni näin, että välillä on kyllä vaikea ymmärtää markkinaa. Kamuksissa hirmu osari, mutta kurssi ei uskalla nousta juurikaan yli 7 €, jossa tavoitehinnat pyörii. Maanantaina saadaan sitten tavoitehintojen nostoja, ja sitten uskalletaan taas maksaa enemmän. Miksei kukaan fronttaa tätä? Ja todellisuus oli näin, että Kamuksin hinta tosiaan pomppasi sitten yli 8 € silloin maanantaina, kun saatiin niitä suositusten nostoja. Eli mikä homma? No just näin, mikä homma. Siis proving the point. Eihän toi tavallaan, siis toi ei ole tehokasta markkinatoimintaa käytännössä. Toi kertoo, että siellä on tehottomuutta siellä kentässä. Toi siis mun mielestä tossa, siis toi nyt on sulla aika selkeä paikka, miten sä voit niin kuin sijoittajana lukea markkinaa, että hei, tämä tulos on näin hyvä, markkinaodotukset oli alempana, analyytikot nostaa ennusteet, analyytikot varmaan nostaa tavoitehintoja, hei, niin kuin siis sä voisit, toi ihan yksinkertaista markkinan lukemista. Mutta siis vielä niihin pointteihin, niihin mallisalkuun tosiaan, se pienyhtiöpointti oli yksi. Toinen on se, että me ollaan keskitytty näihin niin sanottuun, me ollaan paljon sijoitettu tämmöisiin compounder-yhtiöihin, eli tämmöisiin arvoa kumuloittaviin yhtiöihin, huippulaadukkaisiin firmoihin, mitkä pystyy luomaan meille arvoa. Historiallisesti osakemarkkina on ollut aika huono hinnoittelemaan näitä. Osakemarkkina on iso ongelma valuoida tämmöisiä arvoaan tosi voimakkaasti pitkään kasvattavia firmoja. Amazon on Jenkeistä esimerkki. Meillä nyt Suomesta Revenio, Talenomit, nämä. Markkina on huono ekstrapoloimaan tosi voimakasta kasvua paria vuotta pidemmälle, jonka takia tavallaan niin me ollaan keskitytty niihin, paitsi suomeksi sanaan laatuyhtiö. Mä en siitä laatuyhtiösanasta tykkää hirveästi Suomessa, koska meillä se on vähän ylikäytetty ja se käytetään aika paljon väärin. Mutta anyway, se on ollut toinen pointti. Ja sitten kolmas komponentti on ollut tämmöinen niin sanottu aika-arbitraasi. Eli jos mietitään, tämä on nyt vain ihan mielenkiintoinen kuulla, mitä sä ajattelet tästä treidaajana, mutta siis aika-arbitraasilla mä tarkoitan sitä, että fakta on se, että valtaosa meidän pääomamarkkinasta on valjastettu toimii lyhyellä aikavälillä. Jos sä mietit salkunhoitajia, niiden pitää 12 kuukauden track recordin perässä juosta, vaikka se rahasto onkin sijoitushorisontti on 5 vuotta, niin jos sun track on 2 vuotta huono, niin sijoittajat pitää rahat pois, eikö niin oikeasti? Treidarit kaikki toimii lyhyellä aikavälillä, sijoittajat itse, media toimii täysin, median tehtävä on saada klikkejä, se toimii täysin sen päivittäisen noisen voimalla käytännössä. Valtaosa sijoittajista pyrkii myös juoksemaan itse lyhyen aikavälin voittojen perässä, jolloin tavallaan, jos sä sijoittajana oot valmis oikeasti ummistamaan silmästä lyhyen aikavälin noiselta ja keskittymään siihen aidosti pitkäjänteiseen sijoittamiseen, niin sä voit oikeasti saada siitä kilpailuetua. Meidän holdiperiodithan on, niin kuin omistusajat on tosi pitkiä meidän mallisalkussa. Meidän keskimääräinen omistusaika on vuosia aina. Ja nämä 3 komponenttia oikeastaan, millä mä näen, että me ollaan pystytty tekemään se ylituotto. Kyllä, tosiaan toi aika ja tämä sijoittajien käyttäytyminen aiheuttaa erityyppisiä markkinoiden epätehokkuuksia, mitkä on ihan niin kuin akateemisessakin tutkimuksessa tunnistettu, ja näihin kuuluu just tammikuun ilmiöt ja tämän tyyppiset asiat, ja ehkä se tammikuun ilmiö liittyy just tuohon, mitä äsken sanoit siinä mielessä, että yleensä pyritään veromyynneillä myymään niitä heikosti pärjänneitä yhtiöitä siellä, myös ehkä vähän parantelemaan niitä omia salkkujen koostumuksia sitä kautta, että mitä näytetään asiakkaille noin salkunhoitajien puolesta, ja se perustuu muun muassa toi niin kuin markkinoiden epätehokkuus siihen. Just näin. Ja tosiaan mun täytyy tähdentää, että mä oon ihan täysin noviisi itse fundamenttianalyysin kanssa, että mä ymmärrän suurin piirtein, että mitä Helsingin pörssin yhtiöt tekee, mutta mä en ymmärrä sitä liiketoimintaa sillä taustalla välttämättä. Mutta mun täytyy myöntää, että nyt niin kun onnistuin ehkä ensimmäistä kertaa oman sijoittajahistorian aikana niin kun myös fundamenttisijoituksen osalta, kun ostin tuossa maaliskuun dipissä Avanzaa, mikä on Nordnetin ruotsalainen kilpailija. Ja ymmärrän sen liiketoiminnan siinä mielessä hyvin, koska se on erittäin simppeli liiketoiminta ymmärtää. Eli tuotot tulee siitä, että välittäjä saa välityspalkkioita ja sillä on tietyt kiinteät kulut. Ja nyt kun tämä kriisi oli päällä, niin tiedetään, että yksityissijoittajat on tehnyt ihan huikean määrän kauppaa ja ihmiset alkaa myös miettimään sitä omaa taloudellista
puskuriaan ja tota, säästämistä ja sijoittamista, ja sitä kautta on tullut myös paljon asiakkaita. Eikä siinä mitään. Itse asiassa Avanza vielä raportoi kuukausittain nämä tota, kauppamäärät sekä uudet asiakkaat markkinalle, joten sekin oli tiedossa. Eli käytännössä kaikki ties, että sieltä on tulossa kaikkien aikojen paras tulos, mutta silti tuon maaliskuun dipin myötä se osake myytiin -40%. Mm-hmm. Ja tota, kun toi pelko ja paniikki hellitti, niin osake itse asiassa meni uusiin kaikkien aikojen huippuihin, eli nousi yli 40% sieltä pohjalta taas. Mm-hmm. En välttämättä olisi pelkästään teknisen analyysin perusteella uskaltanut ostaa osaketta, jos en olisi tuntenut, että mistä se niin kuin bisneksen ansaintalogiikka koostuu, mutta tuossa kun se on erittäin helppo ymmärtää ja itsekin kun on samalla alalla töissä, niin toi oli niin kuin täysin no-brainer ostos tuonne tota omaan sijoitussalkkuun ja se olikin mun isommalla painolla ollut osake tuossa tota, maalis-huhtikuun nousussa, jonka pystyin sitten hyödyntämään. Tämä on se, minkä takia mä haluan itse kanssa oppia tätä fundamenttianalyysiä ja ehkä siitä päästäänkin hyvin siihen, että miten mä voin sitä oppia ja miten mä voin hyödyntää teidän asiantuntijuutta siinä, koska te tuotatte ihan valtavan määrän materiaalia ja hyvää analyysiä yli 100 Helsingin pörssin yhtiöstä. Miten sä opastaisit tämmöistä aloittelevaa fundamenttisijoittajaa lähtemään liikenteeseen ylipäätänsä? No jos lähdetään ihan aloittelevasta, niin kyllähän kannattaa tutustua alan kirjallisuuteen. Mielestäni se on ihan selvä. Siis, valitettavasti siis niin kuin mun mielestä parhaat kirjat fundamenttisijoittamista on kaikki käytännössä englanniksi. Jos mietitään niin kuin vaikka Benjamin Grahamin kirjoja tai Peter Lynchia tai John Boglen kirjoja tai vaikka näitä Warren Buffettista kirjoitettuja kirjoita, hänen vuosikirjeitään, nämä on englanniksi. Mutta meillä on suomeksi myös ihan teidän tuolla sun kaimalle toisen Jukan kirjat on ihan hyviä, Kim Lindströmin kirjat on ihan hyviä, Seppo Saarion kirjat on hyviä näitä. Mun mielestä pointti tärkeää sijoittamisen alkuvaiheessa on lukea paljon. Lukea laajalla skaalalla, jotta sä ymmärrät eri näkökulmia ja sen kautta pystyt löytämään tavallaan sen, minkä tyyppinen fundamenttisijoittaja sinä haluat itse sit olla. Mutta sitten ihan meidän palveluun liittyen, no sitten totta kai siis meidän palvelu nyt käyttökustannus tosi matala, sen voi aktivoida Nordnetin kautta ja sen voi aktivoida ihan inderes.fi. Meillä on paljon eri tasoisille sijoittajille materiaaleja, me tuotetaan paljon myös ihan semmoista hyvin helppoa, hyvin semmoista, meillä on ihan alkaen sijoituskouluista, meillä on tämmöistä materiaalia, ja sitten meillä on ihan sitä HC-analyysiä, siinä välimaastossa on varmaan sitten kaikki videomateriaalit käytössä. Mutta edelleen, niin siis mun mielestä niin yksi sijoittamisen tärkeämpi juttu on jatkuva itsensä kehittäminen. Se pitää niin kuin aloittaa silloin heti alusta asti käytännössä. Se pitää iskostaa itteensä se jatkuva kehittäminen. Minkälainen on se minimiymmärrystaso, mikä mulla pitää olla fundamenttianalyysistä ennen kuin mä voin lähteä lukemaan vaikka teidän noita analyysejä, mitä te julkaisitte päivittäin? Sun pitää ymmärtää, me yritetään tehdä niistä mahdollisimman kansantajuisia, me yritetään välttää sitä toimialan jargonia ja piilotetaan sinne vaikean termistön taakse asioita, mutta kyllä sun pitää, silti kyllä sun pitää olla siis peruskäsitys. Sanotaan näin, että siis sun pitää olla se karkea peruskäsitys siitä, miten niin kun yritysmaailma toimii, miten esimerkiksi tuloslaskelma ja tase toimii suunnilleen. Sun pitää ymmärtää keskeiset tunnusluvut. Se, että jos sä oot lukenut siis minkä tahansa näistä peruskirjoista, otat vaikka Seppo Saarion tai Oksaharjun tai Lindströmin tai kenen tahansa, otat näistä peruskirjoista, jos sä sen luet ja ymmärrät, niin sen jälkeen saat good to go lukemaan myös meidän analyysiä. Eli me ollaan laskettu se rima niin alas, kun sen tällä toimialalla käytännössä pystyy laskemaan mun mielestä, koska meidän mielestä edelleen mitään järkeä piilottaa sitä niin kuin sen vaikean jargonin taakse sitä ydinviestiä. Ehdottomasti kuulostaa hyvältä. Itse mä en ole vielä avannut noita Oksaharjun kirjoja, mutta ne on just tässä alapuolella, tämän mun koneen alapuolella, niin että se nostaa tätä konetta pikkasen, niin ne on tässä ihan korkkaamattomina, niin mä voin tässä tämän haastelun jälkeen heti aloittaa sieltä ensimmäisestä kirjasta. Mutta sitten mulla on myös semmoinen mielessä, että kun nämä eri yritykset toimii niin erilaisilla toimialoilla ja se dynamiikka on täysin erilainen niin kuin eri toimialoilla, niin se, että sä ymmärrät ikään kuin yhden yrityksen toimintaa fundamenttianalyysin kautta, niin ei välttämättä tarkoita sitä, että sä ymmärrät toisen yrityksen toimintaa. Et esimerkiksi vaikka joku Sampo, niin se taas omistaa monta eri yritystä,
ja tota, vaikka vakuutusliiketoiminnassa, nyt kun mä oon kattanut tota, teidän videoita, niin mä oon ymmärtänyt, että tämmöinen kuin yhdistetty kulusuhde on niin kuin se tärkeä asia siellä, mitä kuuluu seurata. Mm-hmm. Ja lisäksi on nämä sijoitustuotot, mitä siellä Sammolle tulee. Niin tota, onko sulla jotain vinkkejä tähän, että miten niin kuin pääsee semmoisen moodiin, että ymmärtää niin kuin näitä eri liiketoimintoja, eri tota, toimialoilla toimivia yrityksiä? Mun mielestä siis ehkä tuohon taas vähän kauempaa liikkeelle, mutta siis mä palaisin siihen, mitä mä aikaisemmin sanoin. Mun mielestä tämä pääomamarkkina, osakemarkkina on maailman kilpailulaji, ja se realiteetti on hyvä tiedostaa sinne lähtiessä käytännössä. Se, että sun pitää luokkaa 90% kaupankäynnistä ammattisijoittajien tekemiä työlukuna. Näin, se taitaa olla vähän enemmänkin, mutta sanotaan 90% nyt yksinkertaisesti nimissä. Niin toisin sanoen 9 x 10, kun sinä käyt kauppaa, sun vastapuolke, okei, sä oot ammattisijoittaja, fine, mutta 90%, kun joku meidän kuulijoista käy kauppaa, niin se vastapuoli on ammattisijoittaja. Ja sun pitää miettiä, jos sulla on fundamenttianalyysi ytimessä, mistä siinä on kysymys, informaatioedusta. Eli siitä, että sun pitäisi tietää jotain, mitä markkina ei tiedä. Niin mikä todennäköisesti sä tiedät jotain, mitä se markkina ei tiedä? Jossain Nokiassa tai puhumattakaan Applesta näissä, niin se todennäköisyys on häviävän pieni, käytännössä olematon. Jossain pienemmissä yhtiöissä voi olla hyvinkin todennäköistä itse asiassa. Mutta tämä on tavallaan tärkeä ymmärtää tämä framework, miten vaikeaa siellä on olla ja miten paljon työtä se vaatii, että saat muita paremmin siellä käytännössä. Ja sitten taas päästään taas siihen, että miten se liittyy yksittäiseen yhtiöanalyysiin. Niin minkä takia analyytikot keskittyy yksittäisiin sektoreihin? Just sen takia, että me voidaan hakea sitä kilpailuetua sieltä. Mä katson finanssisektoria, mä tunnen sen kohtuullisen hyvin. Kollega katsoo IT-palvelusektoria, se tuntee sen. Me saadaan sieltä synergiaa, me voidaan keskittää meidän resurssit siihen samaan sektoriin, mikä mahdollistaa sen, että me oikeasti saadaan sitä informaatiota. Miten taas sitten sijoittajan sen lisäksi se tiedostaa sen realiteetin, niin ehkä yksi on se, että kannattaa miettiä, mihin ne resurssinsa käyttää. Se, että sä yrität ymmärtää ja olla perillä kaikista Helsingin pörssin firmoista, vaikka no go, ei se onnistu meilläkään, ketkä tekee tätä päivätyökseen. Ei meillä riitä kellostunnit. Ei riitä yksityissijoittajalla, joka saattaa käydä pahimmillaan muualla päivätöissä. Varmaan enemmistö meidän kuulijoista käy päivätöissä kuitenkin edelleen. Tietyllä tavalla se, että ennemminkin keskityn niihin tiettyihin yhtiöihin, yritän niissä laittaa se sun aikas niihin, jolloin sä voit olla niissä niin kuin paremmin kärryillä. Se on oikeastaan siitä, että mä lähtisin. Onko yhtä tiettyä frameworkia, niin kuin valuaatioon, yhtä sapluunaa? Sitä ei valitettavasti ole käytännössä. Mutta jos vedetään yhteen, niin tässä periaatteessa fundamenttianalyysissä on ihan sama asia kuin teknisessä analyysissä, että sä et voi odottaa, että sä saat kilpailuetua siinä, että sä opiskelet sitä, vaan sun pitää olla niin kuin todella, todella siellä niin kuin, siis saman pyramidin korkeimmalla kohdalla kuin missä niin kuin tuossa treidaamisessakin. Eli vaan sillä tavalla saa informaatiota, että onko niin kuin yksityissijoittajan näkökulmasta ennemminkin se niin kuin fundamenttianalyysin opiskelu sitten järkevää vaan sen takia, että oppii ymmärtämään niiden niin kuin omistamiensa yritysten toimintaa ja pystyy sitä kautta haarukoimaan sitten hyviä semmoisia sijoituskohteita, mihin hän uskoo, vaikka se ei välttämättä se hänen oma fundamenttiosaaminen toisi sitä informaatioetua, joka olisi se varma niin kuin ylituoton lähde. Niin, toi on tosi hyvä kysymys. Siis jos me mietitään, että siis ekanakin, siis mä en halua niin kuin kuulostaa niin kuin negatiivisesti siinä mielessä, osakesijoittaminen on todella hyvä harrastus. Se on tosi hyvä, että sä opit firmojen liiketoiminnoissa, sä ymmärrät paremmin taloutta, sä ymmärrät sitä. Se omistaminen on itsessään ihan äärimmäisen tärkeä meidän kansantaloudelle, että meillä on laaja omistuspohja näin. Se on tosi hyvä juttu. Mutta samaan aikaan siinä on hyvä muistaa tosiaan se, mitä aikaisemmin sanoin, että tämä on tosi kilpailtu laji. Tämä on se ylituottoja, ei ole tarjolla joka oksalla, niin kuin hyvin traderina tiedät, niistä saat tapella joka ikinen päivä niistä ylituottoista tuolla markkinassa ja niitä ei helpolla luovuteta sieltä. Ja sen takia tavallaan sun pitää olla realistinen oletus siitä, kuinka hyvä sä oot sijoittajana. Ja sen takiahan siis, niin kuin Warren Buffettikin sanoi, että enemmistölle sijoittajista indeksit on se paras ratkaisu itse asiassa. Joten niin kuin miksi aloittelevalle sijoittajalle, mun mielestä yksi, mitä kannattaa oikeasti miettiä, on se, että kannattaako osapääomista allokoida alkuun indeksiä, pitää se suora osakesalkku pienempänä, jotta tavallaan ennen kuin sitten tavallaan jatkuvasti oppii lisää. Sitten totta kai siis yksi tärkeä noista, jos mietitään noita
mitä se, siis mun mielestä ei suoraan, että se, että sä et saa informaatioetua automaattisesti, se ei tarkoita, että sä et voisi tehdä hyviä tuottoja. Kyllähän sä edelleen siis, kyllähän sä voit siis pelkällä aika-arbitraasilla. Se, että sä oot oikeasti sit pitkäjänteinen sieltä, etkä vaan sano olevas, mutta sit kun tulee kuitenkin sä treidaat, tai sä vaihtelet osakkeita jokaisen uutisvirran kommentin perusteella, niin kyllähän se sillä, jos sä parannat sun odotusarvoa, että sä oikeasti on pitkäjänteinen käytännössä. Mutta siis se, että fakta on se, että ylituotto on osakepoiminnassakin tosi kovassa käytännössä. Tai sitten jos sä haluat ottaa ylituottoa, haluat, niin sä joudut myös riskiä ottamaan mahdollisesti lisää. Joo, jos sä sijoitat vaan yhteen osakkeeseen, sä voit saada ylituottoa suhteessa indeksiin, mutta otat ihan poskettoman riskin, eikö niin? Edelleen se realismi myös osakepoiminnassa on syytä muistaa. Sitä mä yritän vaan alleviivata tässä. Joo, toi on tosi hyvä pointti, eli varmaan niin kuin suurimmalle osalle myös osakepoimijoista niin ikään kuin pitää riittää se markkinan normaali tuotto, että ei kannata lähestyä tätä sillä tavalla, että nyt kun lähden opiskelemaan fundamenttianalyysiä, niin saan sitten ylituottoa sitä kautta. Joo, ja sitten siis siinä tuotosveo on tärkeä, siis kun sijoittaminen on, tämä fundamenttisijoittaminen on pitkäjänteinen, mikä on niin kuin enemmänkin jopa säästämistä, niin sehän on aika tylsää. Siis se, että osakemarkkina tuottaa vuodessa 7-8%, whatever, siis se on niinku se koko luokka. Ja se on niinku tärkeä, monin sijoittajilla on, sä oot traderin maailmassa, niin sulla on nämä tuottotasot totta kai niinku ihan eri, ja sun maailma on hyvin erilainen. Mutta se, niinku, että monilla sijoittajilla on täysin virheellinen kuvitelma paljon niinku tämmöisellä osakepoiminnalla, jatkuvalla osakepoiminnalla voi tehdä, millaisia tuottoja voi tehdä. Siis Warren Buffett on saanut elämässä aikana sen 20% vuodessa, ja hänellä on siis, no hänellä on 100 miljardia about rahaa. Se on se mittakaava vaan, että siis maailman historiassa ei montaa sijoittajaa ole kukaan saanut yli 20% vuodessa vuosituottoa kestävästi pitkällä aikavälillä. Niitä ei vaan ole. Ja se, että harva sijoittaja ymmärtää sitä, että siis jos indeksi tuottaa 7%, ja sä tienaat 10%, sä oot tehnyt ihan dramaattisen ylituoto, ja sä oot todella hyvä sijoittaja, jos sä teet kestävästi sitä. Ja se, että siis tavallaan edelleen se 10% vuodessa, niin fundamenttisijoittaminen on maratonia, kun tämä sun lajihan on sprinttiä, eikö niin? Joo, tämä on ihan totta, ja toi hyvä pointti tuosta esimerkiksi Warren Buffettin tuotoista, että se 20% korkoa korolle, niin se kuitenkin vuosien varrella, siis sit tulee ihan niin kuin hurjat tuotot, kun sen antaa niin kuin juosta, jos se onnistuu tuossa 20% tuotossa. Mä itse kanssa ehkä pyrin niin kuin treidaajia ja aktiivisempia kaupankävijöitä pikkasen niin kuin, kanssa niin kuin maltillistamaan niiden tuotto-odotusta, että sen ei tarvitse olla 100%, 200% vuodessa tai 10% kuukaudessa, kun oikeasti sillä 20% vuodessakin ne sun omat pääomat kasvaa jo ihan niin kuin uriin lukuihin, kun katsotaan vaikka 10, 15, 20 vuoden aikana, niin sä oot miljonääri silloin ihan varmasti. Siis jos sä teet siis toisaan mainitsemassa 200% vuodessa, niin sunhan ei kovin montaa vuotta tarvitse tehdä sitä, niin sä oot Suomen yksi rikkaimpia käytännössä. Toki monesti se vasta-argumentti on, että ei mun tarvitse tehdä kuin pari vuotta, niin mä tarvii enempää sitten. Mutta sehän onkaan sälyllisesti vähän epärehellistä. Se on totta, ja mitä suurempaa tuottoa pyrkii, niin sitä suurempia riskejä joutuu ottamaan, ja, niin ja sitten se riski tosiaan useammalla kohdalla realisoituu, ja ne tuotot ei olekaan sitten enää sen jälkeen niin nätin näköiset. Mutta ehkä just hyvänä on esimerkkinä just Mikko Mäkinen, mistä aikaisemmin puhuttiin, niin hän on pystynyt vuodesta toiseen näyttämään, että pystyy siihen muistaakseni noin 70% vuosituottoa, eli se ehkä parikymmentä tonni, millä hän on aloittanut silloin 2010 suurin piirtein, niin on nyt kuitenkin kääntynyt sitten miljoonaluokkaa. Mm-hmm. Kyllä. Siinäkin on ehkä hyvä miettiä, että miten poikkeuksellinen yksilö ja miten oikeasti selkeä strategia hänellä on, mitä hän seuraa, mikä kokemustausta hänellä on, miten paljon se vaatii duunia. Siinä on myös hyvä hakea perspektiiviä siihen, että mikä tavallaan se osaamispääoma, mikä sinne on kumuloitunut, millä tuon on pystynyt tekemään. Ehdottomasti, eli niin kuin suosittelen kaikkia katsomaan sen Inderes-podin ja vertaamaan, että tunteeko olevansa samalla tasolla kuin Mikko Mäkinen, eli voiko odottaa samanlaisia tuottoja kuin Mikko Mäkinen. Just näin, siinä on benchmarkia jo. Mutta siis tosiaan niin siis edelleen pitkäjänteinen sijoittaminen, tämä fundamenttisijoittaminen on lopulta aika tylsää, siinä se aika tekee työtä sun puolesta käytännössä. Hyvä, no mutta
palataan takaisin tuonne teidän analyysiin, ja siinä mielessä tekin teette suhteellisen lyhytjänteistä työtä, että noi teidän suositukset on 12 kuukauden suosituksia. Ja me tästä käytiinkin keskustelua tuossa ennen koronakriisiä Twitterissä, kun itse niin kuin kommentoin sen puolesta, että olisi parempi tehdä pidemmän aikavälin suosituksia, etenkin yksityissijoittajan näkökulmasta, jonka sijoitushorisontti on yleensä pikkasen pidempi, jotta ikään kuin jo tälle yksityissijoittajallekin tulee käsitys siitä, että mikä se on sen yrityksen vähän pidemmän aikavälin arvo. Ja ehkä tämä koronakriisi itsessään niin kuin vielä korostaa sitä, että nyt kun nähdään näin poikkeuksellista heiluntaa ja yrityksien tulokset romahtaa väliaikaisesti ja tekin joudutte vetämään niitä tavoitehintoja ja suosituksia niin paljon alaspäin, että miten sä itse näet tämän, että miten toi 12 kuukauden suositus vertautuu suhteessa siihen, että voisi olla mahdollista tehdä vähän pidempiäkin suosituksia? Kyllä siis tämä on asia, mitä me jatkuvasti pohditaan myös sisällä, että mikä se optimaalinen tavoitehinnan aikaikkuna on. Että fakta on se, että mun mielestä siis esimerkiksi 3 vuoden päähän annettava tavoitehinta on yksinkertaisesti, se on liian pitkä horisontti, koska se on 3 vuoden päähän ennustaminen on niin äärettömän vaikeaa. Tämä maailma on niin dynaaminen paikka. Meillä tapahtuu niin paljon. Yhtiöt ei elä tyhjiössä. Yhtiöiden kilpailukentässä tapahtuu. Yhtiössä tapahtuu valtavia muutoksia. Sen takia sinne 3 vuoden päähän niin kuin eksakti ennustaminen on jo älyttömän vaikeaa. Niin käytännössä silloin me puhutaan, että se... Siis kun lopulta mistä on fundamenttiennuskysymys? Sun pitää määrittää, mikä se firman käypäarvo on. Sä et sitä sentilleen pysty määrittämään tai sinne mitään järkeä väittää, että sä pystyt. Mutta sä pystyt karkeasti hahmottamaan, että onko tämä käypäarvo 10 euroa per osake plus miinus 20% vaikka. Se voisi olla tämmöinen. Ja sit sä tavallaan, se on se, minkä sä määrität. Ja sit sä tavallaan peilaat, että millä elementeillä sä uskot, että, tai millä oletuksilla sä uskot, että se osake voisi nousta siihen käypään arvoon. Moni osakehan by the way treidaa lähellä käypää arvoa pääsääntöisesti itse asiassa. Mutta siis, mikä sitten se oikein, kuinka pitkälle se horisontti, se on varmaan siis, onko se 12 vai 24 vuotta tavoitehinta maailma. Tavallaan siis yksi vaihtoehto olisi semmoinen, että unohdettaisiin kokonaan niin kuin tavoitehinta. Sanottaisiin vaan, että tämä on osakkeen käypä arvo. That's it. Mutta sitten taas se, että sun pitäisi kuitenkin jotenkin kommunikoida se, että millä aikaperiodilla sä uskot, että se osake saavuttaa sen käyvän arvon, jos siinä on joku syy, miksi se treidaa alle käyvän arvon. Tavallaan sulla on hyvin iso sijoittajajoukko, ketkä sua seuraa samaan aikaan, sulla on siellä hyvin erilainen joukko, sulla on ammattisijoittajia, sulla on treidereitä, sulla on aloittelevia sijoittajia, sun pitää kaikille kommunikoida, saada se viesti läpi, niin sun pitää olla suht selkeät standardit siinä. Tämä on siis tällä hetkellä siis me ollaan tultu aina siihen tulokseen, että tämä on käytännössä paras tällä hetkellä. Toki me otetaan mielellään ideoita vastaan, jolloin kuulijalla on hyvä graalin malja, mikä on se, miten se kannattaisi viestiä. Niin mielellään otetaan vastaan, mutta meidän tällä hetkellä me ollaan todettu, että toi on meillä toimivi ratkaisu. Me yleensä pyritään aina kommunikoimaan hyvin selvästi myös se, että jos me nähdään, että se osakkeen käypä arvo poikkeaa tavoitehinnasta, niin me kerrotaan se hyvin selvästi silloin käytännössä. Tämä on tosiaan, niin kuin sanoin, niin tämä on erittäin hankala aihe tavallaan. Mä itse muistan kokemuksesta silloin, ennen kuin olin analyytikkuna itse, niin tämä oli aihe, mitä oli tosi helppo ja mukavakin kritisoida aina sitä tavoitehintaa ja suositushorisonttia, mutta kun tämä itse on tässä 10 vuotta tehnyt, niin se tavallaan huomaa, että tämä onkin ollut itse asiassa aika hyvä tämä. Tämä on ollut itse asiassa se paras olemassa olevista vaihtoehdoista. Mä en halua liikaa kritisoida, mutta siltikin mä haluan pikkasen haastaa sua vielä tämän asian suhteen. Mä just kurkkasin yhtä teidän yhtiöanalyysiä, niin siellä kuitenkin oli tulosennuste vuodelle 2022 jo. Ja ikään kuin katsotte kuitenkin sen verran eteenpäin siellä ennusteissa, niin etenkin nyt tämän koronakriisin seurauksena, kun noi tavoitteihinat on jouduttu vetämään tosi alas, koska se on vaan se 12 kuukauden tavoitehinta, niin eikö olisi parempi olla pidempi toi tavoiteaika siinä mielessä, että yksityissijoittaja saa käsityksen, mikä sen yrityksen pidemmän aikavälin potentiaali on sitten?
Lyhyt vastaus tuohon, mä olen samaa mieltä, että sinänsä olisi hyvä, että se pitäisi tuoda vielä selkeämmin monessa tapauksessa siis, että mikä se long-term potentiaali, varsinkin noissa kriiseissä. Mutta sitten on taas hyvä muistaa myös, että mitä tämmöisessä kriisissä tapahtuu, miksi niiden osakkeiden kurssit laskee. Niin osakkeiden kurssit, mikä se osakekurssi, mitä se meidän talousteorian mukaan on? Se on firman tulevien kassavirtojen nettonykyarvo. Näin meille on koulussa opetettu, eikö niin käytännössä? Tämä on se. Ja firman tuleva, onko firmojen tulevat kassavirrat laskenut koronakriisin seurauksena? Todennäköisesti kyllä. Lähivuosien tulosnäkymä on heikentynyt dramaattisesti. Pidemmän aikavälin talouskasvuedellytykset on todennäköisesti heikentynyt tämän kriisin seurauksena, johtuen ihan siitä, että valtiot joutuu velkaantumaan ja näin lisää, mikä taas hidastaa pitkän aikavälin talouskasvua ylemmäs. Niin tämä tavallaan johtaa siihen, että on ihan firmojen arvot on laskenut. Nyt mä en puhu pörssikurssin eri asiaa kuin arvot, totta kai, mutta firmojen arvot on tullut alas, eli tavallaan se kurssilasku ei missään ole täysin perusteetonta, koska ne fundamentit on muuttunut niin dramaattisesti. Tämä olisi myös ihan hölmöä tavallaan pitää kiinni kynsin hampain niistä oletuksista, mitkä on voitu vetää vessasta alas nyt, kun maailma on muuttunut. Mutta siis joo, että onko käypäarvo muuttunut 50%, kun osake on romahtanut 50%. Ei joka tapa, kaikissa keisseissä ei läheskään ole käytännössä. Mutta siis toi on yksi, mitä me ollaan siis viimeksi, kun me palloteltiin tätä aihetta, niin meillä oli pöydällä semmoinen mahdollisuus, että meillä olisi ollut tosiaan 12 kuukauden tavoitehinta, ja sitten meillä olisi semmoinen niin kuin pitkän aikavälin se käypäarvo. Me annettaisiin kaksi eri lukua. Mikä meitä tuossa huoletti oli se, että me joudutaan, että se kommunikointi menee älyttömän vaikeaksi sille kymmenien tuhansien sijoittajien massalle. Että me puhutaan kahdesta eri tavoitehinnasta tavallaan samalle yhtiölle. Mutta toi oli sinänsä malli, mitä me pyöriteltiin. Ja sinänsä siis isossa kuvassa, niin kuin sanoin, niin allekirjoitan tuon pointin, että se 12 kuukautta ei ole täysin optimi. Mutta sitten taas, jos se edelleen mä korostan, jos sä venytät liian pitkäksi sen horisontiin, niin silloin taas se ei myöskään, se että sä sanot oikeasti, sanot 3 vuoden tavoitehinnan, niin mun mielestä siinä ei kanssa ihan hirveästi järkeä ole. Okei, mä hyväksyn tämän hyvän selityksen ja oikeastaan kannustan tuohon 2 hinnan malliin. Mun mielestä se kuulosti aika järkevältä. Mutta jos mennään vielä tuonne noiden tavoitehintojen suositusten taakse ja siitä, että mistä ne muodostuu, niin haluatko sä pikkasen avata sitä prosessia siellä takana, että miten sä lähdet oikeasti arvottamaan jotain tiettyä yritystä? No siis lähtökohtaisesti kaiken funda-analyysin ytimessä, niin kuin mä sanoin, on se käyvän arvon laskenta. Eli tavallaan mikä se firman todellinen arvo on? No miten se todellinen arvo määritetään? No siihen on paljon tapoja, mutta esimerkiksi siis DCF-malli ja tämä kassavirtamalli on hyvä lähtökohta. Tämä verrokkianalyysi, mahdollisesti osien summa, ihan tämmöinen Benjamin Grahamin tyyppinen lähestymistapa, että mikä on yhtiön hyväksyttävä arvostustaso kertaa normalisoitu tulos, se on ihan hyvä tapa. Siis eri yhtiöille eri tapoja, mutta lopputulos se, että sä saat siitä sen karkean käyvän arvon, mikä on siis jollain kohtalaisella tarkkuudella pystyt määrittämään. Sitten tavallaan, sit sä vertaat oikein, se on mikä kaiken lähtökohtaa. Ja sit monissa tapauksissa, jos firmassa ei ole mitään erityistä, ei ole mitään poikkeavaa, että se tulostaso on ihan normaalia ja siihen ei liity mitään erityisiä riskejä, niin se tavoitehinta on yleensä hyvin lähellä sitä käyvää arvoa. Jopa tällä hetkellä tässä kriisissä, niin mä väitän, että tavoitehinnoista, mitä mä uskaltaisin sanoa, sanotaan, että varovasti, niin ainakin 60%, voi olla enemmänkin, mutta ainakin 60% on linjassa niiden käyvien arvojen kanssa. Todennäköisesti siis ilman tätä kriisitilannetta suhde olisi varmaan luokkaa 80, eli enemmistö menee tämän mukaan. Mutta sitten voi olla keissejä, missä syystä tai toisesta, niin tavallaan sitä hinnoitellaan alle sen käyvän arvon. Todennäköisesti liittyy siihen, että siihen liittyy riskejä. Se riskituottosuhdehan on aina läsnä markkinoilla. Eli me nähdään, jostain syystä se yhtiön riskitaso on kohollaan. Se voi liittyä vaikka taseeseen, se voi liittyä siihen tuloskuntoon, että on vähän epävarmaa, että pystyykö se palaamaan tuohon tuloskuntoon, mitä odotetaan. Ja silloin sitä pitää hetkellisesti hinnoitella vähän alle sen käyvän arvon, ennen kuin se riskitaso normalisoituu. Sitten taas niin, Tästä se lähtee ihan yksinkertaisuudessaan, se tavoitehinnan asetanta ja sitten se oikeastaan siis se tavoitehintahan kertoo siitä tasosta, mitä analyytikko uskoo, että se osake nousee tietyllä aikavälillä ja se suositus kertoo sitten siitä, että millä kulmakertoimella se osake liikkuu. Ostasuositus kertoo sitten, että se liikkuu voimakkaasti ylöspäin, myyssuositus kertoo, että se liikkuu voimakkaasti alaspäin, lisäsuositus ja vähennäsuositus siinä välillä taas miedommilla kulmakertoimella. Meillähän ei tämmöistä pidä-suositusta ole käytössä, mikä on joillain tiimeillä käytössä. Mutta tämä on se, miten geneerisesti analyysi toimii käytännössä.
No puhutaan sitten pikkasen markkinoiden hinnoittelusta. Eli ensimmäisessä jaksossa puhuttiin Oksarion kanssa, että osittain niin kuin nämä fundamentit määräävät sitä osakkeen arvostusta, mutta markkinoilla on paljon muitakin tekijöitä, jotka vaikuttavat siihen arvostukseen. Ja sä jo aikaisemmin tässä jaksossa mainitsit tuosta korkotasosta, mikä määrittää myös sitä osakkeiden arvostusta. Niin miten te tämmöisiä muita tekijöitä, kuten korkotasoa, finanssipolitiikkaa, sijoittajapsykologiaa, niin kuin hyödynnätte tai käyttekö ollenkaan siinä, kun määritätte näitä hintoja tai tavoitehintoja? Siis totta kai, siis kyllähän siis on selvää, että siis osakkeiden hyväksyttävät arvostustasot on noussut. Jos mietitään taas ihan, mikä se perusteoria on, miten osakkeita, millä osakkeita diskontataan tai hinnoitellaan. Sulla on riskitön korko ja sen päällä sitten se osakeriskipreemio. Eikö näin yksinkertaisesti? Jos se korkokomponentti vedetään nollaan, sulle jää vaan se osakeriskipreemio. Eli toisinpäin käännettynä hyväksyttävät arvostustasot nousee. Tätä on nähty pörsseissä oikeastaan kautta linjan, arvostustus on noussut. Tämä on näkynyt ennen kaikkea yhtiöissä, mitkä on tämmöisiä korkosijoituksiin verrattavia yhtiöitä. Niiden arvostuskertoimet on ainakin tuplaantunut käytännössä, sekä niin kuin ihan Euroopassa ja Yhdysvalloissa, siis joka puolella. Mutta siis kyllä, totta kai siis se korkotaso vaikuttaa siellä alla. Se vaikuttaa ihan oleellisesti hyväksyttävään arvostustasoon. Ja siis se, totta kai siis sun pitää analyytikkoina hahmottaa sitä, että miten sijoittajat tulee, miten ne tulee suhtautumaan siihen yhtiöön. Siis tämä osakeanalyysi, tämä voi kuulostaa hirveän tekniseltä, tai siis hirveän tämmöiseltä tieteelliseltä, mutta tämä on siis vähintään yhtä paljon taidetta kuin tiedettä oikeasti. Tämä vaatii myös, esimerkiksi kun tavoitehinnan asetaminen ja se markkinan lukeminen, sinun pitää miettiä, mitä ne sijoittajat ajattelee, millaisen arvostuksen sijoittajat on valmiita hyväksymään tälle osakkeelle. Niin nämä asiat, niin näitä ei opeteta missään. Kirjassa mun mielestä nämä on enemmän tämmöistä niin kuin ihan rehellistä mututuntumaa, mitä sunkin työssä saa käyttää. Joo, siis toi kuulostaa ihan tutulta, eli tuo oli oikeastaan jännä, että sanoit, että on niin kuin melkein yhtä paljon taidetta kuin tiedettä, koska siis nimenomaan treidaaminen ja tekninen analyysi nimenomaan on myös tätä ehkä vielä enemmän siellä taideosiossa kuin tiedeosiossa, mutta siis, joo, mielenkiintoista. Siis meillä niin kuin ihan, jos vähän avaa tuohon liittyen, miten me rekrytään ihmisiä, niin meillä on, mietitään totta kai oikeita tyyppiä ja näin, mutta sitten mitä me haetaan niin kuin täällä osaamispuolella? Joo, sulla pitää olla se fundamenttianalyysi osaaminen, eli sun pitää ymmärtää tilinpäätökset, taseet, sun pitää ymmärtää tavallaan se, mutta sitten me haetaan myös niin kuin sitä, että sun pitää ymmärtää sitä markkinaa, sun pitää osata lukea sitä, sun pitää tajuta, mistä osakemarkkinassa on tavallaan kysymys. Jos sä oot hyvä Excelin pyörittäjä, mutta sä et hiffaa sit markkinasta mitään, niin sä oot todella huono analyytikko, koska sulla ei ole sitä, se vaan on, ja toisinpäin taas, no, jos sä ymmärrät sitä markkinaa, mutta sä oot huono Excelin pyörittäjä, niin et sä silloin mutta tavallaan tämä vaatii myös sitä, ja mun mielestä on niinku naivia väittää, että osakepoiminta olisi pelkästään sitä ihan vain ja ainoastaan sitä Excelin pyörittelyä, ja sillä pääsisi johonkin huikeisiin tuottoihin pelkästään. Löytyy tosiaan niinku paljon yhtäläisyyskohtia tämän niinku teknisen lähestymisen kanssa yllättäen. Mä en tiennyt, että sä ajattelet, tai analytikko ajattelee tuolla tavalla, mikä on hyvin yhteneväistä niinku mun kanssa, joka on treidaaja. No mutta hei, mun mielestä se on täysin loogista, jos mietitään oikeasti, me ollaan täysin samalla kentällä, puhutaan osakeavaruudesta, me ollaan siellä, niitä osakkeita ohjaa kuitenkin tietyt fundamentit, joo ne vähän muuttuu pitkällä lyhyellä aikavälillä, mutta niitä kuitenkin ohjaa ne, ja mun mielestä se on niinku ihan päivän selvää, että meillä on se sama työkalupakki käytössä, me pikkusen eri työkaluja ehkä otetaan sun kanssa sieltä, mutta meillä on myös paljon samoja työkaluja käsissä. Mutta se on niinku ihan itsestään selvää, että sen pitääkin mennä, koska me ollaan siellä samalla. Sitten jos saisit niinku optiotreidari vaikka, niin silloin mä en usko, että me puhuttaisiin samaa kieltä käytännössä ollenkaan. No, optiotreidajankin pitää tietää vähän, että minne se markkina on menossa. Et siinä mielessä kyllä siinä on oma tietotaito, mikä pitää ymmärtää, kun niin treidaa optioita, mutta, yes. mutta kyllä periaatteessa tai osittain tarvii niinku samoja niin. Työkaluja sinne omaan työkalupakkiin. Mutta oikeastaan niin kuin tästä minulle tulee vaan mieleen se, että minkä takia aikaisemmin ei ole yhdistetty
teknistä analyysiä ja fundamenttianalyysiä, niin kuin me pyritään tässä osakejahdissa yhdistämään näitä asioita, koska niin kuin ihan selkeästi on synergioita näiden kahden asian avulla, koska mä kun katson markkinaa, niin mä pystyn track recordin puolesta aika hyvin ajoittamaan tota markkinaa, mutta mä en välttämättä ymmärrä, että mitä niistä sadoista tai tuhansista osakkeista mun kannattaisi ostaa, mikä voisi vielä parantaa sitä mun onnistumisprosenttia, että ne on semmoisia yhtiöitä, jotka ei sitten kaadu vaikka tässä nykyisessä kriisissä, niin se auttaisi mun tekemistä tosi paljon, kun taas sitten ehkä sun tekemistä auttaisi just se, että joku katsoo sitä graafia ja sanoo siltä, että onko tässä nyt niin kuin onnistumisprosentti hyvä vai huono. Toi on ihan erinomainen pointti, mulla ei ole tuohon siis vastausta. Mä mietin ihan samaa eilen, kun mä näitä sun kysymyksiä kattelin läpi ja kirjoittelin vastauksia, niin mietin tätä ihan samaa, että siis se on selvää, että olisi merkittävää synergiaa. Voisin ehkä toimialasta, mä voisin kuvitella, että toimialahan on aika vanhoillinen ja täällä sinänsä ei ole ehkä haluttu lähteä siihen, että kommunikoidaan asiakkaille niin kuin yksinkertaisesti ja selkeästi, että täällä on fundamentti ja täällä on se tekniset kaverit, ne pelaa eri peliä, mutta mun mielestä tosta on tosi mielenkiintoinen ajatus, että miksei periaatteessa voisi niin kuin tehdä noin. Ja toki siis, jos mietit niin kuin maailman näitä menestyneitä sijoittajia, niin meillähän on paljon siellä taas esimerkkejä, että tekee näitä molempia asioita käytännössä. Kun alkaa nyt vaikka George Sorosista ja tästä Jim Rogersista näistä, niin näähän on yhdistänyt niitä jo iät ja ajat käytännössä. Eikö niin? Joo, ehdottomasti. Ja oikeastaan tästä pääsee hyvin tuohon seuraavaan kysymykseen, mikä oli listalla, että miten nyt mun kannattaisi lähteä rakentamaan salkkua, jos mä mietin noin niin kuin fundapuolesta. Eli nyt kun mä saan sulta hyviä ideoita joko suorista osakkeista tai sektoreista, mitä mun kannattaa katsoa, niin mä menen sitten katsoa teknisestä näkökulmasta, että mitä mä haluan sieltä oikeasti poimia salkkuun. Miten sä näet nyt tässä nykyisessä kriisitilanteessa, että minne kannattaa yksityissijoittajan niin kuin katsoa? Mun mielestä lähtökohtaisesti ei kannata rajata mitään, että sä sijoitat vaan kasvuyhtiöihin tai sä sijoitat vaan arvoyhtiöihin tai teknologiafirmoihin. Toihan on itse asiassa yksi, niin mitä enemmän sä asetat sulle tämmöisiä keinotekoisia rajoituksia, niin sen enemmän sä rajaat mahdollisuuksia ylituottoon. Tämähän on yksi keskeinen ongelma, mikä niin kuin, miksi salkunhoitajilla on. Jos sä nyt hoidat jotain, vaikka nyt teknologiarahastoa tai no, mitä tahansa, tai hoidat vaikka, niin kuin, saatassa hoidat arvorahastoa nyt. Meidän arvosijoittaminen tämmöinen. Arvosijoittaminen ei ole hirveässä huudossa ollut viimeisen 10 vuotta käytännössä. Niin sulla on, vaikka sä olisit tiennyt, että hitsi fängit pärjää, jes, Amazon tulee valloittaa maailmaa, niin sun työnantaja on sanonut, että sä et sä koskee tikullakaan, sun pitää ostaa sitä Stockmannia tai Macy'sia tai partoilla, mitkä se Amazon tuhoaa. Niin tavallaan se, että mitä, mä ymmärrän sen, että miksi rahastohoidossa on noin, koska rahastossa se on tuote, mikä myydään. Mutta sun ei sijoittajana ole näitä, niin sun ei mitään järkeä laatikoida itseäsi ulos näistä kategorisesti. Ainoa, mistä kannattaa kategorisesti jättäytyä ulos, on se, mitä sä et ymmärrä. Se on oikeastaan se ainoa, että se viitekehys, missä sä operoit, pitää olla se, että sä tiedät, mitä sä teet. Esimerkiksi mä väittäisin, että no miksi itselleni vaikka? Niin mulla jotkut bioteknologiaosakkeet, mä en ymmärrä mitään niistä. Mä en edes yritä mennä sinne, koska mä en ymmärrä. Mä oon myös teknologiaosakkeiden suhteen, mä oon siinä hyvin valikoiva, koska mä pyrin siellä olemaan kentässä, missä mä ymmärrän, mistä on kysymys. Mutta sen takia, älä kategorisoi itseäsi ulos mistään. Mihin osakkeisiin kannattaa keskittyä? Niihin, mitkä on halpoja. Mitkä on tällä hetkellä halpoja nyt tämän kriisitilanteen takia, koska tämä kriisi tosiaan paino ehkä suhteettomastikin joitain osakkeita alas. Toki moni on jo ponnahtanut sieltä ylöspäin, mutta löytyykö tällä hetkellä vielä jostain sitä arvoa? Löytyy arvoa edelleen. Mun mielestä ehkä siis tässä kriisissä on magea juttu nyt ollut se, että kun meillä on osakkeet tullut alas, niin meillä on pitkästä aikaa löytyy myös hyviä yhtiöitä järkevään hintaan. Meillä oli tuossa väliaikaisesti periodi, missä oikeastaan kaikki hyvät yhtiöt oli aika kalliita. Se, että jos sä halusit saada järkevään hintaan osakkeita, niin sun piti ostaa aika keskinkertaisia yhtiöitä. Ja optimitilannehan on se, mitä meidän mallisalkku vaikka tekee. Me halutaan ostaa hyviä yhtiöitä mielellään halvalla tai vähintään järkevää hintaa. Koska niin kuin sijoittajille minusta niin kuin yksi keskeinen asia, mitä yksityissijoittajien pitäisi tehdä, jos sä haluat, että se aika tekee työtä sun puolesta, että se aika-arbitraasi toimii, niin osta semmoisia yhtiöitä, minkä arvo kasvaa pitkällä aikaa. Eli tavallaan ajatellaan, että jos se firma on hyvä ja se generoi arvoa vuodesta toiseen, niin jos sä ostit vähän ylihintaa sitä,
niin se ei haittaa, koska se aika tekee tehtävänsä, se firma muuttuu koko ajan arvokkaammaksi, jossain vaiheessa sun liian kalliilla ostaminen ei enää ongelma, se sulaa pois. Jos sä astat firmaa, mikä ei luo arvoa, niin sehän perustuu käytännössä siihen, että joku muu ostaa sen sota kalliimmalla pois. Ja ne on semmoisia yhtiöitä, että ne on pitkään saanut kuin huonoja poimintoja, kun ne ei luo sitä arvoa. Suomesta nyt esimerkkinä no, vaikka nyt joku Stockmannin autokumppani vaikka tulee mieleen, tai Nokia. Nokia nyt on ehkä paras esimerkki. Ja sen takia tavallaan, niin pointti nyt markkinaan on tullut, niin että sä saat hyviä yhtiöitä, niin kuin laadukkaita firmoja, järkevään hintaan, ja mun mielestä kannattaa keskittyä niihin. Mitä siellä nyt on? No, aloitetaan, mitä me ollaan mallisalkussa vaikka tehty, jos nyt siitä ollaan puhuttu aikaisemmin. Me ollaan ostettu sinne Fortumia, me ollaan ostettu sinne Sampoa, me ollaan ostettu sinne Guuteeta, no Guuteet me ostettiin jonkin verran halvemmalla kuin nyt esimerkkinä, nyt noita ollaan ostettu. Ne on halpoja. Siis kyllä siellä edelleen löytyy, mutta se just, että nyt ei kannata, mun mielestä ei ole mitään järkeä lähteä tarttua niihin putoaviin puukkoihin, niihin, mitkä ehkä kääntyy joskus, mitkä ehkä tekee rahaa, mitkä ehkä jotain muuta, vaan niitä, mitkä sä tavallaan, kysy itseltäsi, että onko tämä firma arvokkaampi, onko se liiketoiminta arvokkaampi 5 vuoden päästä. Jos sä sanot automaattisesti on, niin jos se hinta ei ole, sun pitää ostaa tosi tosi kalliilla sitä, tosi huonolla entryllä, että se on huono sijoitus 5 vuoden päästä. Jos sä maltat pitää sen 5 vuotta sen, eikä silleen, että sä myyt sen 2 viikon päästä, kun se on laskenut 3%, jos alkaa häiritsemään se. Tai sä luet mediasta jotain, mikä saattaa vaikuttaa siihen. Joo, tosi hyviä pointteja. Ja mäkin olen seurannut tarkasti niin kuin joitain yhtiöitä, joita on just teidän videoita kuullut, että olette nostanut esiin, että niin kuin ehkä vahvimmaksi tulee mieleen Sampo, että te näitte ihan selkeitä aliarvostusta siinä tuossa kriisin aikana. Itse asiassa nyttenkin, kun kurkkasin Sampon kurssia ennen kuin aloitettiin tämä nauhoitus, niin se on viimeisen 3 päivän aikana tullut 10% taas alas. Miten tuommoinen niin kuin Sampon tyylinen firma, johon mun ymmärtääkseni nyt kuitenkaan tämä kriisi ei sillä tavalla siihen vakuutustoimintaan iske, mitä se kuitenkin perimmiltään on vakuutusyhtiö, niin minkä takia markkina niin kuin heiluttelee tällä tavalla noita noin vakaita hyviä yhtiöitä? No Sammossa ehkä, tässä on pari komponenttia, tässä on vähän, itse asiassa hyvin nivottuu tähän tämä fundamentti ja psykologia, mutta lähdetään, fundamenttipuolella sulla on riippakivi nimeltä Nordea. Euroopan pankkisektorista on sijoittajilla hyvin eriäviä näkemyksiä. Osa sijoittajistahan on sitä mieltä, että Euroopan pankissa, meille tulee iso pankkikriisi Eurooppaan käytännössä tässä, ja siinä menee myös Nordea sitten lapsipesuveden mukana, eikö niin? Ja tavallaan, että hyvä esimerkki on siitä, että Nordean konsensusennusteet ensi kevään osingoksi. Ylälaita on vissiin 45 senttiä, eli Nordea nostaisi osinkoa. Alalaita on 0, eli Nordea jakaisi osinkoa. Se on ihan poikkeuksellisen iso spredi. Kuvastaa vaan sitä epävarmuutta. Eli tavallaan osa sijoittajista niin kuin hyljeksii sitä Nordeaa, ja osa sijoittajista todennäköisesti näkee Sammon, että Sammon Nordea-omistus ei ole niin arvokas, mitä pörssikurssi sanoo. Se on todennäköisesti yksi. Sitten taas, jos ne näkee sen, ne näkee, että Sammon vakavaraisuus on tiukilla käytännössä. Koska taas vakavaraisuus tulee, ja sen jälkeen tavallaan taas ne näkee, että Sampo ei ole niin arvokas, mitä esimerkiksi minä vaikka näen. Sitten toinen oli niin kuin se fundamenttipuoli käytännössä, mikä liittyy siihen Nordeaan ja siihen liittyvään epävarmuuteen. Mä en usko, että markkinoilla on hirveän eri näkemyksiä niin kuin vakuutusyhtiöiden valuaatioista, eli IFI ja Top Danmarkin, ja mandaattumille ei ole merkitys, se on niin pieni siinä. Mutta sitten toinen puoli on tämä psykologinen, eli jos mietit Sammon sijoittajatarinaa, vielä vuosi sitten osinko kasvaa lineaarisesti kauniissa käyrässä, mikä tämä ex-toimitusjohtajan tarina oli, eikö niin? Se tarinahan on tuhoutunut. Vuosi sitten markkina ennusti, että Sammon osinko on tältä vuodesta, on niin kuin siis tänä keväänä 3 euroa, nyt se on 1,5. Se osinkotarina on pyyhitty pois. Sampo edellisen 10 vuotta rummutti sitä osinkotarinaa niin kuin isolla rummulla. Nyt sijoittajat on vähän hukaset, mikä se Sammon uusi tarina on tällä hetkellä. Ja osa sijoittajista, mä oon nähnyt ihan fiksujen analyytikoiden ja fiksujen kommentaattorien lukenut juttuja siitä, että ne on nähnyt, niin kuin, että Sampoon pitää soveltaa tämmöistä alennusta, tämmöistä niin kuin konglomeraattialennusta, koska Sampo on niin sekava kokonaisuus ja siinä ei ole sitä selkeää tarinaa, miksi siihen pitää sijoittaa. Aikaisemmin se oli se kasvava osinko, että osinko kasvaa vaikka väkisin. Nyt se ei ole enää se. Ja tavallaan tämä on taas sitä, mitä me puhuttiin, että
tämä työ on, niin kuin, tämä on se taideosuus sitä työstä käytännössä, että sun pitää miettiä, että mitä markkina ajattelee tästä. Mutta nämä on niin kuin niitä fundamenttisyitä, miksi markkina väärin hinnoittelee käytännössä mun mielestä Sampoa edelleen. Miksi Sampoa hinnoitellaan alle sen osien summan? Kun mä taas sanon, että se osien summa, että sit Sampoa pitää hinnoitella osien summalla, koska mun mielestä ei ole mitään järkeä niin kuin lähtökohtaisesti myydä, miksi osaketta, miksi euron kolikkoa myydään 90 sentillä vaikka. Mun mielestä sitä pitäisi hinnoitella niin kuin eurolla käytännössä, eikö niin? Ihan totta, ja siis tosiaan niin kuin sä näet ihan selkeästi, että markkinalla on tällä hetkellä hinnoittelu epätehokkuus Sammossa. Taas joku toinen sanoo, että siinä ei ole, että tämä on tämmöistä, niin kuin, nämä on meidän mielipiteitä näistä asioista, ja kukaan ei välttämättä ole oikeassa siinä mielessä, että tietäisi, mikä se tulevaisuus on. Mutta markkinoilla on yksi hinta, jota ehkä treidaajana itse taas seuraa niin kuin tarkemmin. Ja jos mietitään, ne on niin kuin treidaajan näkökulmasta tätä kurssiheiluntaa, mitä nyt ollaan nähty, niin tämä on vaan niin kuin positiivista, että mitä enemmän heiluntaa markkinoilla on, niin sitä enemmän on niin kuin lyhyen aikavälin paikkoja myös hyödyntää sitten ostojen ja myyntien kautta. Tossahan taas kerran fundamenttisijoittajalla traderillä täysin sama näkemys. Yksi maailman kuuluisimpia ja yksi maailman parhaista fundamenttisijoittajista, kenen kaikki kirjat vaihtoehtoja kannattaa myös lukea, eli Peter Lynch on aikanaan sanonut, se pätkä löytyy itse asiassa YouTubestakin, että hänen mielestä volatiliteetti on aivan mahtava asia. Se mahdollistaa, että hän voi ostaa niin kuin, että tulee väärin hinnoittelu ja hän voi hyödyntää niitä. Taas, mitä me molemmat, me ollaan samalla pelikentällä, me halutaan hyödyntää väärin hinnoitteluja. Eihän tästä monimutkaisempaa. Oikeasti. Totta. Kello juoksee niin nopeasti, että voitaisiin tähän loppuun ihan pikkasen vielä puhua tästä nykyisestä markkinatilanteesta ja tästä kriisistä ja tulevaisuudesta, että miten tästä päästään ylös. Eli nyt tiedetään jo Suomen osalta, että meidän talouskasvu on ollut aika aneemista koko viimeiset 10 vuotta. Ja keskuspankit on ollut aika isossa roolissa ja tukemassa tätä taloutta. Ja sillä likviditeetin ja lainojen työntämisellä ei olla oikein päästy liikenteeseen. Niin mitä nyt vaaditaan, että me nähdään sitä talouskasvua Suomessa ja maailmalla, mitä nämä meidän pörssiyhtiöt vaatii, jotta ne kasvaa kannattavasti? Iso kysymys, mutta minkälaisia mielipiteitä sulla on ylipäätänsä tästä? Mitä me käytännössä tarvittaisiin, että jos mietitään nyt lyhyttä ja pitkää, niin lyhyellä aikavälillä me tarvitaan, meidän pitää voittaa tämä taistelu koronaa vastaan käytännössä. Meidän pitää päästä navigoida tästä kriisistä itsemme ulos järkevästi. Meidän pitää voittaa tuo virus, mikä tarkoittaa käytännössä lopulta rokotetta, mikä tulee. Jossain vaiheessa sun arvaus on ihan yhtä hyvä kuin mun. Ehkä mediaani ajatus on tällä hetkellä seuraavan 12 kuukauden aikana. Mutta anyway, se on niin kuin selvä lyhyen aikavälin juttu. Ja meidän pitää tavallaan just tämä poikkeuksellinen talouskuoppa, tämä olemassa oleva, meneillä oleva taantuma, taklata. Niin kuin valtioiden pitää pitää pelastaa käytännössä kuluttajat ja yritykset, jotta meillä ei synny rakenteellista vahinkoa käytännössä. Eli meidän pitää siirtää tämä massiivinen tuotannon menetys, mikä meille syntyy globaalisti, se pitää siirtää tuonne valtioiden taseisiin, keskuspankkien taseisiin. Mutta sitten niin siitä eteenpäin, mitä meidän pitäisi tehdä, niin no, siis jos mietitään niin kuin isossa kuvassa, niin meidän pitää välttää tilanne, että meillä tulee uutta kauppasotaa, uutta kylmää sotaa tästä, mihin on valitettavasti merkkejä nyt kaikista. Nämä pitää kaikki saada, totta kai pitää niin kuin antaa markkinatalouden toimia. Protektionismi ei saisi lisääntyä, mikä nyt liittyy kauppasotaan. Suomen tasolla, jos mietitään niin kuin länsimaissa ylipäänsä, meidän pitäisi tehdä, meillä on huutava tarve rakenneuudistuksille. Siis Suomi on niin kuin pianoiskoossa erinomainen kuva siitä, mikä on miksi Euroopassa on ongelma. Rakenneuudistuksia ei saada tehdä. Meillä on poliittisesti totaalinen umpisolmu. Keskeinen syy, miksi Suomen talous kasvaa hitaasti, on nämä rakenneuudistusten puutos. Tämä on ihan sama lopputulema oli tässä tämän Vesa Vihriälän työryhmän raportissa käytännössä. Mutta siis näitä pitäisi tehdä. Haluatko heittää vielä pari esimerkkiä näistä rakenneuudistuksista? Kun aina puhutaan rakenneuudistuksista, että niitä tarvitaan, niin mitä ne nyt käytännössä on sitten? Käytännössä siis joustoa työmarkkinoille on ihan selkeä. Mun mielestä se on yksi kaikkein keskeisimpiä varmasti. Ylipäänsä siis niin kuin, no siis se on varmasti se oikeastaan se kaikkein merkittävin. Se, että me saatais joustoa työmarkkinoille. Toisaalta myös se, että meidän pitäisi myös
regulaatiota miettiä tosi tarkkaan, onko meillä regulaatiota liikaa eri asioissa. Miksi Euroopan tasolla minua huolettaa tosi paljon se, että me oikeastaan me keskitytään niin paljon suojelemaan kaikkia vanhaa, että me halutaan, meidän regulaatiolla kielletään merkittävä osa uusista innovaatioista, mikä tekee myös sen, että kaikki innovaatiot syntyy Yhdysvaltoihin tai Kiinaan tai Japaniin, muualle kuin Eurooppaan. Maailman 30 suurimmasta teknologiafirmasta yksi on Euroopassa, se on saksalainen SAP, se on muistaakseni 30 listassa. Kaikki nämä, siis ihan yksinkertainen esimerkki, joku Uber vaikka aikanaan. Uber, ihan loistava palvelu, disruptoi taksialaa. Mitä meillä tehdään? Kielletään se. Oikeasti. Meillä Ranskassa poltettiin Uberreitä ja sitten lopulta se kiellettiin. Sitten lopputulos, että se ekosysteemi syntyy muualle ja sitten lopulta me väkisin otetaan se käyttöön. Sitten me ei päästy mukaan tavallaan siihen peliin. Niin tämä on tavallaan myös se, että niin kuin tätä regulaatio, totta kai Suomessa siis myös verotus on yksi asia, mitä pitäisi katsoa. Meillä verokiila on tosi raskas. Se, että meillä tämä tämmöinen tulonsiirto, me nostetaan korkeat verot, maksetaan korkeat verot ja sitten annetaan ne tulonsiirtona takaisin. Otetaan keskiluokalta iso vero, siirretään tulonsiirtona takaisin se keskiluokalle. Siinähän ei ole mitään järkeä. Heikoimmista pitää huolta, totta kai. Se on ihan selvä. Mutta se, että mä niin kuin siirrän vasemmasta taskusta oikeaan taskuun rahaa, siinähän ei ole mitään järkeä. Tavallaan niin nämä nyt on ihan yksinkertaisia. Mutta siis tähän liittyen mun sijoittamiseen pakko sanoa yksi juttu. Että mä väitän, että tämä on asia, just tämä, mitä mä nyt puhun. Tämä on yksi suurimpia virheitä, mitä sijoittaja voi tehdä. Eli sä yrität, sä sanot, että sä oot fundamenttisijoittaja. Ja sä keskityt tavallaan, sun pitäisi keskittyä osakepoimintaan. Mutta sä käytät ison osan ajastas itse asiassa makroanalyysiin, pohtimaan näitä tämmöisiä asioita, mikä ennustaminen on vieläkin vaikeampaa kuin niiden yhtiöiden ennustaminen. Eli sen sijaan tavallaan, että sä käytät energiaa pohtimaan, millaisia rakenneuudistuksia Suomessa, tuleeko meille eurokriisi, tuleeko meille Kiinan velkakuplaräjähdys, tuleeko lisää protektionismia, onko uusi kylmä sota tässä, Kiina vastaa Yhdysvallat. Sen sijaan, että sä käytät aikaa näihin murehtimiseen ja pohdintaan, sun pitäisi käyttää se aika ja energia miettimään, että onko tämä Sampo hyvä sijoituskohde, onko se yli- vai aliarvostettu käytännössä. Toi on tosi hyvä pointti ja mä luulen, että on ihan totta, että liian moni sijoittaja käyttää liian paljon aikaa näiden uhkakuvien miettimisiin nimenomaan tuolta makropuolelta, koska siis fakta on se, että nyt ollaan eletty pitkään hitaan kasvun ajassa ja meillä on paljon erilaisia uhkakuvia, jotka voi realisoitua ja osa niistä realisoituu ja hidastaa ehkä taloutta, mutta aina löytyy niitä yrityksiä, joilla menee hyvin, jotka kasvaa niin kuin tilanteesta niin kuin huolimatta ja ehkä keskittyy niin kuin vaan siihen positiiviseen puoleen ja etsii näitä yrityksiä, niin pärjää niin kuin sijoittamisessa paremmin kuin että yrittäisi hallita tätä koko maailmankuvaa, makroa ja kaikkia sektoreita ja miten tämä niin kuin toimii, niin silloin on niin kuin vaikea sitä ylituottoa ainakaan sitten saavuttaa. Kyllä. Ja sitten tässä on vielä se, että jos mietitään, että meillä niin kuin, joo, nyt kun tulee tämmöinen kriisi, niin se absoluuttinen talouskasvu kakku, se ei välttämättä kasva, tai se ei kasva, se supistuu käytännössä. Niin sehän tarkoittaa, että silloin yritysten välillä tämä homma muuttuu nollasummapeliksi tai niin kuin itse asiassa negatiiviseksi siinä mielessä, että kaikki yritykset ei voi voittaa siinä. Siinä se korostuu, että sun pitää olla niissä voittajissa mukana, ketkä kasvattaa sitä suhteellista osuuttaan. Kriiseissähän niin kuin monet niin kuin huippufirmat kukoistaa, kun ne pääsee repimään sitä etumatkaa kilpailijoihin. Ja tämä taas pätee siihen, että niin kuin pitkäjänteisen fundamenttisijoittajan pitäisi keskittyä pääsääntöisesti hyviin firmoihin, jotka generoivat sitä arvoa, koska ne taas tämmöisessäkin tilanteessa pärjää paljon paremmin. Tulee meille sitten niin kuin nopea talouskasvu, tästä hidas talouskasvu, pitkittyvä kriisi, niin ne parhaat firmat pääsee suhteellisen kuivijaloin siitä läpi. Ja sitten taas, jos sä oot niissä keskinkertaisissa kautta huonoissa firmoissa, niin ne on taas täysin riippuvaisia sitä makroskenaariosta käytännössä. Niin paljon isompaa keskittyy niihin. Joo, mä luulen, että toi on ihan totta. Ja jos mietin jotain statistiikkaa, niin jos katsoo pari vuotta taaksepäin, niin pieni osa yrityksistä on vaan voittanut S&P 500-indeksi, mutta mä koen, että nyt just tällä hetkellä on niinku osakepoimijan markkina, eli pystyy niinku hyvillä osakepoiminnoilla todellakin niinku löytämään niitä yhtiöitä, jotka voittaa taas ton indeksin kehityksen tässä seuraavan parin vuoden aikana. Eli mahdollisuuksia tosiaan löytyy siltä puolelta. Ja no, oikeastaan otan vielä viimeisenä asiana sitten, tähän liittyen nämä tulosennusteet, eli nyt me ollaan nähty, että tulosennusteita on tosiaankin niin kuin reivattu alaspäin tälle vuodelle, mutta sitten on ollut jännä nähdä, että nuo ensi vuoden tulosennusteet, niin ne on edelleenkin tosi hurjia, eli onko analyytikot nyt ihan täysin seonnut, että ne on niin korkealla vielä nuo ensi vuoden ennusteet, vai eikö niitä vaan päivitetty?
Varmaan sekä että. Siis mä itse ihmettelen samaa, siis että ensi vuoden ennusteet, ne tavallaan kuvitellaan, että tämä talous normalisoituu noin nopeasti, yritysten tulokset palaa alle vuodessa sinne historialliselle huipputasolle, ja ne ei ole ikinä käynyt missään taantumassa. Niin, okei, meillä ei ikinä ole näin, niin se on elvytystä näin, mutta silti mä en henkkohti usko tuohon. Mä itse veikkaan, että tuo tuloskoppa tulee olemaan syvempi, ja mä luulen samaan aikaan, että se elpyminen tulee kestää huomattavasti kauemmin. Ensi vuonna ei. Mä oon erittäin yllättynyt, jos ensi vuonna tehdään uudet all-time high, siis tulosennuste. Se ei tarkoita, että ei pörssissä voida tehdä, mutta ensi vuonna Yhdysvaltojen corporate America tekisi kautta aikojen parhaat tulokset niin kuin kollektiivisesti, niin ei tule tapahtumaan mun mielestä. Se on ihan selvää, että tämä kestää pidempään. Toi sanottua, niin se mitä sä aikaisemmin sanoit, että osakemarkkina on hinnoitellut sisään tuota tulosparannusta, se heijastelee tuota skenaariota, jolloin tavallaan, jos se, mitä mä sanoin, just on totta, realisoituu, eli tulokset kasvaa hitaammin, niin indeksitasolla se on vaikea nähdä niin kuin merkittävää nousuvaraa. Toki siis, jos me hyväksytään diskonttakorkoon nolla, niin kertoimet voi nousta, mutta se on taas spekulatiivista. No, sellainen fundamenttipohjainen nousu on vaikea nähdä indeksitasolla, jolloin sun tuotto lepää yhä enemmän osakepoiminnan varassa. Tämä koskee ennen kaikkea Yhdysvaltoja, mutta toki jossain määrin myös Suomea. Suomi on toki merkittävästi halvempi. Ehkä näistä rakenteellisista ongelmista johtuen. Mutta onko analytikot osittain se on, niin on selkeästi. Hyvä. Pitäisikö me tähän lopettaa sitten tämä jakso. Oli tosi mukava keskustella ja oli mielenkiintoista oikeastaan tosiaan huomata se, että miten samalla tavalla me ajatellaan ja ehkä saada myös vahvistusta siihen, että tämä konsepti teknisen analyysin sekä fundamenttianalyysin yhdistämisestä todella toimii myös sunkin näkökulmasta. Ja varmaan nyt sitten tulevissa jaksossa pyritään ottamaan tänne noita teknisen analyysin ammattilaisia kanssa, niin pystytään pikkasen vielä niillekin katsojille, jotka ei ole niin tutustuneita vielä tekniseen analyysiin, niin avaamaan näitä teknisen analyysin saloja vielä vähän paremmin. Siis toi kuulostaa oikein, siis mun mielestä toi lähestymistapa lähtökohtaisesti toi niinku teknisen ja fundamentin liitto. Mun mielestä se on oikeinkin hyvä lähestymistapa. Se, että siis edelleen siis osakemarkkinalla joka päivä tuonne areenalle lähdetään tappelemaan niistä tuotoista. Mun mielestä niin kaikki keinot on sallittuja käytännössä ja tyyli on täysin vapaa. Lopulta mikä ratkaisee on tuottajatrackerit. Ja siinä mielessä niin tämä on oikein hyvä lähestymistapa. Kiitoksia Sauli Vilen ja loistavaa kevään jatkoa sulle. Kiitos samoin.